oletetusti vai tuliko yllätyksiä? Ihan mukavasti mun mielestä meni, että on kiva, että se oli näytti siltä, mitä se yleensäkin näyttää. Niin sanotusti, kun mä ajattelin, että hän on kuitenkin aika pehmeä semmoinen. Joo, se on hassua just tosiaan niin kuin yleisarvona kohdassa, että se on tosiaan pikkusen pehmeä. Et siellä ajaa toi taistelu ylitse ja tuo vilkkauskin auttaa monessa kohtaa, mutta tosiaan niin pimeässä siinä vaiheessa, kun se pieni ämpäri putosi, niin sen jälkeen täytyy keräillä pitkään. Että niin kuin, se on aika yllättävää sinällään, just kun katselin, että tässä mitä se muuten menee. Toki se tietysti näkyy seinässäkin, mutta toimintakyky silti arvosanana kautta linjaa niin +2 hyvä. Et pimeässä meni aikaa, mutta se tuli lähinnä sitä pehmeydestä ja toisaalta sitten tuo temperamentti mikä on, niin se häiritsee sitä toimintaa, sille vaan ei voi mitään. Mutta sinänsä jos katsotaan pelkkää toimintakykyä, niin oikeastaan ainoa osa-alue, missä se toimintakyky ei tullut oikein esille, on toi seinä. Et siinä olisi niin kuin odottanut parempaa toimintaa, sitä kohdentamista minuun, koska siellä kuitenkin niitä ominaisuuksia on, mutta ne aggressiokkaan ei sitten kuitenkaan niin kuin se, mikä oikeastaan puuttuu tuossa seinällä, on ne aggressio. Toki tietysti se on opetettavissa ja ehkä vähän erilaisella konstilla ne saattaisi saada sieltä esille, koska ne on kuitenkin muita ominaisuuksia. Mutta näillä näytöillä terävyys +1 pieni ilmanjäljen ja hyökkäys. Puolustushalu +3 kohtuullinen hillitty. Siinäkin oli vähän niin sanotusti suunta hukassa, mutta se on kuitenkin edessä ja yrittää hoitaa hommaa. Taistelu +2 kohtuullinen. Se minkä takia se ei ole suuri, niin johtuu siitä, että se ote on aika huono. Et se ei ole niin tottunut vääntämään ihmistä vastaan, mutta toki se sitä käyttää kyllä tuossa kentällä hyvin paljon. Hermorakenne +1 hieman rauhaton. Näkyy ehkä seinässä hyvin eroahdistuksena ehkä parhaiten. Ja temperamentti +1 erittäin vilkas. Se ei varmaan yllätä ihan kauheasti. Et se, tosiaan se vilkkaus menee jo sen verran yli, että se pikkusen häiritsee sitä koiraa. Vähän enemmänkin kuin pikkusen niissä keskittymistä, mutta semmonen se on. Kovuus +1 hieman pehmeä. Tosiaan ei näy tuossa haalarikokeilla oikeastaan mitenkään, koska se taistelu menee sitä yli, mutta sitten kun mennään pimeeseen, missä ei ole mitään vasta vääntää, niin sitten rupeaa näkymään. Luokset päästä +3 hyvän tahtinen luokset päästä avoin, laukaus varma ja sillä saa 157 pistettä.